pitkästä aikaa. Mahtavaa. Itse kun tiedä, oikein tiedä näinä päivinä, että uskaltaako enää halatakaan. Eiks noista häirintäjutuista nyt on jauhettu ihan tarpeeksi? Ei se nyt kuitenkaan niin tavallista oo. Hey, what the hell? Don't fucking touch me! Toi äijä kouras mua perseestä. Mitä? Oikeesti? Ootte ihan kunnolla kiinni. Nuorina oli kyllä hirveästi näitä niinku huuteluita. Kivat sukkikset sulla. Pukee sua, kun on nätit sääret. Ja sitten oli näitä, jotka lähti seurailemaan kadulla. Mut nykyään tietty harvemmin. No niin. Se oli semmoista silloin. Sulla oli joku keissi, Kari sanoi. Tässähän näitä olisi. Minkäs haluat? Onko se työpaikan jatkot? Pomo, huumaus, alaikäinen, Kotkan meripäivät. Onkohan se raiskaus vähän liikaa siinä? Vieköhän se ehkä vähän tehoi siitä mun lopun taposta? Ei se Jari koskaan ole mua kohtaan ollut mitenkään epäasiallinen. Et sä voi kertoa tommosia asioita ja heittää niitä ilmaan. Miksi sä oot tommonen hiekkapillo? Varmaan suakin hävettää miesten puolesta. Kaikkien maailman miesten puolesta. Tällaisena iltana pitää ruveta kaivamaan tällaisia negatiivisia asioita. Ja nyt minua tullaan syyttämään tämmöiseen sallimisesta. Ei pepena itseään. Mun pitäis mennä läpi sitä. Mun pitäis mennä sinne ottaa sitä munista kiinni ja katsoa, mitä se reagoi. Auttakaa joku! Tää on tätä ruisleipää. Ajattele, jos alkaisit täällä aukomaan juhlailtana juttuja, niin kyllä saatais olla monttu auki. Täällähän itkee kohta kaikkia. Voi herran jumala, voi herran jumala. Siinä on juhlat. Siinä on juhlat.